Moikka kaikki katselijat, mie olen Lauri ja tervetuloa seurailemaan uutta läpipeluuta, joka tällä kertaa on vanha kunnon Crash Bandicoot. Ja ai että siis, jos mä oon mun kanavalla pelannut tähän asti niinku klassikkopelejä, mä en itse asiassa tiedä onko mä oon pelannut Overcookedia ja Wind Waker HD:tä. No ne on melko lailla klassikkopelejä kummakin, mutta nyt puhutaan niinku semmosesta pitkäaikaisesta, ihan älyttömän niinku, ai että siis, mä oon fiiliksissä. Pleikka ykkösen Crash Bandicoot, josta mä kumminkin pelaan tällä kertaa tätä Insane Trilogy-versiota PClle, koska mullahan ei ole alkuperäistä versiota. Mutta joo, ei varmaan pidetty tätä alkuhypöttelyä sen pidempänä. Luodaan täältä uusi tallennus, ylikirjoitetaan tuo vanha, jossa mä testailin vähän asioita, ja lähdetään katsomaan, mistä Crash Bandicoot on kotoisin. Tervetuloa seuraamaan! We haven't determined the cause of past failures. Moron! This bandicoot will be my general. And he will lead my Cortex commandos to world domination. This time, I shall reign triumphant. We are closer than ever before. Quickly, into the vortex. Dr. Cortex. The vortex is not ready. We have no idea what it could do. Failure again. Capture him. Uh-oh. Prepare the female bandicoot. Ja ai että, siinä olikin sitten pelin ensimmäinen alkukatsiini. Ja jos mä niinku jostain asiasta näissä Pleikka ykkösen peleissä on tykännyt, niin se on se, että ne menee niinku herranjestas suoraan asiaan, eikä niinku, ei oo semmoista turhaa puolen tunnin pituista tarinakatsiinia tai muuta vastaavaa, vaan siis niinku Crashissäkin Dr. Neo Cortex ja hänen kaverinsa, ystävänsä, en tiedä mikä on Nitrous Brio, tekee täällä saarella jotain hemmetin eläinkokeita. Me ollaan yksi epäonnistuttu koekaniini, joka tuon kokeen perusteella oppii sitten pomppimaan ja hyppimään ja pyörimään ja mitä kaikkea. Sitten meidän female bandicoot, jota mä epäilen Crashin tyttöystäväksi. Mä en itse asiassa tiedä, onko sitä koskaan virallisesti sanottu, mutta se sitten tosiaan kumminkin kaapataan ja meidän tehtävä on pelastaa hänet. Ehkä vähän turhankin tyypillinen tasohyppelypelin tarina, mutta sehän ei menua häiritte. Niiden tarkoituskin olla kliseisiä ja huonoja. Ja siis oikeasti mä oon niinku, Crash Bandicoot on yksi niitä pelejä, joita mä oon oottanut ihan hitsin pitkään, että mä pääsisin pelaamaan videolle. Sit niinku suunnilleen siitä asti, kun tää Crash Bandicoot Insane Trilogy muistaakseni 2016 tuli, niin mä oon siitä asti toivonut, että mä pääsisin pelaamaan tätä. Mä oon mun ikivanhalle Larenolla 3-kanavalle tehnyt vieläkin vanhemman läpipelun mun kaverin Apetsin kanssa. Kyllä sama tyyppi, joka me tehdään Overcookedista tällä hetkellä co-oppia. Ja me ollaan Apetsin kanssa aikanaan itse asiassa striimattu Crash Bandicoot Insane Trilogia Pleikka 4:lla. Mutta ei koskaan päästy sitä läpi, ja ne striimit oli muutenkin ihan umpisurkeita, mutta nyt pelataan tää koko peli läpi koneella. Ja tosiaan Crash-pelithän on tunnettu ja ihan suhteellisen kovasta vaikeudesta. Sostaan siis varsinkin tää ensimmäinenhän on paikutelle ihan hirvittävän hankala. Joten jos te tykkäättekin enemmän semmosista niinku editoiduista videoista, niin nyt on niinku semmonen sarja, jonka kohdalla tuutte varmasti jossain kohin näkemään editointia. Koska mä oon niin huono tässä pelissä, että mulla menee hyvin suurella todennäköisyydellä pahimmillaan kymmeniäkin yrityksiä joihinkin tiettyihin tasoihin, joita nyt en tässä vielä ulkoa tai vielä erikseen mainitse, paitsi sitten kun niihin päästään. Mutta jos tulee semmonen tilanne, että meikäläinen joutuu pelaamaan saman tason tai jonkun tietyn kohan tosi monta kertaa, sieltä saatiin muuten toi klassinen pädäpää, kun saatiin kaikki mahdolliset keräilyesineet tästä tasosta.
Mutta niin, jos tulee semmoinen tilanne, että meikäläinen joutuu pelaamaan saman kohan monta kertaa, niin sitten tulee kyllä niitä leikkauksia olemaan, että tämä voi olla läpipelullisesti vähän ehkä niinku toiminnallisempi ja jonkun verran sujuvampi, koska mä tuun tosiaan tarpeen tulee leikkaamaan, en keitä semmoisia turhia kohtia. Ykköstaso oli melko helppo, ja nyt päästään tänne Jungle Rollers-tasoon, en edes yritä lausua englantia niinku yleensäkään, koska jos olette katsoneet esimerkiksi meikäläisen Zelda Wind Waker HD-läpipeluuta, niin olette varmaan jo tottuneetkin meikäläisen ralli englantiin ja huomanneet, että se on hyvin kauheaa, jos ihan rehellisiä ollaan. Voisi ihan tämän YouTube-kanavankin vuoksi jo opetella joskus lausumaan henkkua vähän paremmin, mutta tähän mennessä mä en ole vielä ainakaan sitä päättänyt tehdä, eli mennään tällä meikän ralli englannilla. Ja nää hetkinen, eikö me saatu sitä akuakua? What? Eikö me saatu sitä? Ai, olisiko musta pitänyt odottaa, koska tämän tasonhan pystyy hyvin pitkälle juoksemaan tuota lävitte sillä tavalla, että saa noin niinku kuolemattomuusakuakut. Ja tosiaan, jos teille nyt ei jostain syystä vielä tässä Crash Bandicootin kaava ole tuttu, niin jo tämän läpipeluaikana se ainakin tulee tutuksi, varmasti. Ja sitten ehkä mä nyt voin nää perusjutut selittää. Eli tässä on bokseja eri tasoissa, jo kaikki boksit hajottamalla saadaan timantit ja tasot on tosiaan tarkoitus pomppia lävitte. Nuo hedelmät, joita me saadaan, ei ole omenoita, niin kuin varmaan jokainen on sanonut pienenä, vaan ne on wombafruitteja. Jotain tämän Crash-maailman omia, tosi hienoja marjoja, joita en oikeastaan tiedä, onko niille mitään sen syvällisempää selitystä, paitsi että ne nyt on. Crash on kanssa vähän semmonen peli, että ei saa liikaa kyseenalaistaa, mitä tekee. Tää on tarkoitettu nautinnolliseksi ja haasteena, en voi sanoa nautinnolliseksi, vaan haasteelliseksi tasohyppelyksi. Ja joka tasossa, tai melkein joka tasossa, on piilotettuna tämmösiä spesiaalilaatikoita, joita kolme keräämällä me päästään tämmösiin bonustasoihin. Tosiaan sen mä unohdin tuossa alussa sanoa, että ei tule olemaan missään nimessä 100-prosenttinen läpivelu, koska mä en aio pakottaa itteni pelaamaan hankalaa peliä 100-prosenttisesti, sillä mä tiedän, että mä en tuu todennäköisesti ikinä pääsemään sitä 100-prosenttisesti läpi. Niin kerätään nyt kuitenkin niin paljon bokseja, kun vaan pystytään näiden perustasojen aikana, mutta ei tosiaan mitään 100-prosenttista läpipääsyä ole luvassa. Eli sitten joskus tuu innostusta vaikka striimata tätä jälkikäteen läpi, mutta todennäköisesti me pysytellään ihan nyt vaan ihan nyt vaan siinä peruspelissä. Eli kaikki semmoset boksit, jotka on nyt melko helposti saatavilla, varsinkin jos on elämistä kyse, nämä kyllä otan kaikki talteen. Niin nimiä kyllä kerää, mutta kaikkia en välttämättä kerää. Kuten tässäkin tasossa näkyy, tänne pitäisi tulla jälkikäteen uudesta, jotta saa nuo kolme puuttuvaa boksia, mutta ei ainakaan nyt näillä näkymin olla niihin palaamassa, eli pompitaan tasot kertaalleen lävitte. Ja minä kuvaan tätä videota nyt 6.1. eli loppiaisena, ja mulla alkaa huomenna koulu. En tiedä, onko hyvä 8:30. Illalla, ennen kuin tai edellisenä päivänä koulu alkoi, niin kuvaa vielä videoita, mutta ehkä se ei haittaa. Tai häiritte, en mä usko. Kyllä mä luulisin, että mä jaksan kumminkin koulussa. On kyllä ollut oikein rentouttava joululoma. En oo pahoitellut pieni yskä tuossa. Yritän editoida vähän hiljemmalle. Niin en oo sitten joululoma-aikana nyt ihan kauheasti kuvannut videoita, että jos ette tosiaan tai aika moni muukin YouTube tai hän tämmöstä nyt tekee, että pitää tämmöstä pienenmuotoista taukoa ikään kuin joululomalla ihan vaan sen takia, koska YouTubekin, vaikka tää on mulle vaan harrastus, niin jos samaan harrastukseen käyttää tosi paljon aikaa, sitä tekee aina koko ajan, eikä ikinä pidä taukoa, niin se alkaa uuvuttamaan ihan oikeasti. Minäkin tiedän, kun on sen vähän päälle kolme vuotta sitä toista kanavaa tehnyt, niin kyllä semmonen pienimuotoinen joululoma on aina paikoillaan, ettei pääse väsymään hommiin. Ja muutenkin, kun tätä harrastuksena tekee, niin sen ei pitäisi kellekään tulla yllätyksenä, että ihan koko ajan ei ole välttämättä videoita tulossa, vaan että minäkin pidän kyllä joskus taukoja. Onneksi mulla oli tuo spesiaali akua, kun se nyt pelasti minut ottamasta damakea. Mä en itse asiassa ole tässä tasossa. Mä en ole varmaan ikinä saanut näin pitkälle säilytettyä näitä mun akuakuja, koska mä en muistaisi, että mä oon koskaan pystynyt juoksemaan tätä tasoa tämän spesiaali akuakun kanssa läpi. Hyvän aika. Nää on ärsyttäviä vihollisia. Nää on tämmösiä alkuasukkaita. Niiden päälle pitää hyppää kertaalle, jotta sä pystyt sitten tuhoamaan ne tuolleen sivusta. Hyvin ärsyttäviä, kuten tosiaan sanottua. Mä oon noihin jos joihinkin vihollisiin on tullut kuoltua eniten. Mutta joo tosiaan, mähän en siinä ekassa Zelda-videossa, siis se oli vähän hassu, siis tämän vuoden eka Zelda-video, se jakso numero 7, eka boss fight oli nimeltään, eka pomotappelu. Niin mulla oli siinä jotenkin tosi hassu fiilis, se oli mä vaan selostin sen tosi äkkiä läpi, annoin sen video olla, en nähnyt ihan kauheasti vaivaa siihen, mutta nyt kun on tämmönen uusi sarja kumminkin alkamassa uutena vuonna, niin
2021 vuonna siis, niin tuota, selostellaan nyt vähän tai käydään vähän läpi, että mitä kaikkea tänä vuonna olisi ideana tehdä, koska on kuitenkin ihan kiva, että katsojilla on jotain pienimuotoista tietoa siitä, että mitä kaikkea tänä vuonna on kanavalle mahdollisesti tulossa. Ja pääpuolihan kaava tulee totta kai pysymään ihan samana, eli tuota, mä teen tämmösiä perustylsiä, peruskuivia, niin kuin joku saattaa sanoa, pelivideoita tänne, läpipeluumuotoisia pelivideoita vielä oikein tänne YouTuben puolelle. Ja se, joka näistä tykkää, niin saa mieluusti seurata, jos ei pidä, niin pakko ei ole seurata, mutta ei anneta sen häiritä. Ja erilaisia pelejä, että totta kai tulee olemaan useampia läpipeluita, ja tänä vuonna olisi kiva, että saisi muutaman läpipelun loppuunkin. Nyt tosiaan on tällä hetkellä kuvaushetkellä menossa Overcooked, Zelda Wind Waker HD ja nyt tää Crash Bandicoot. Ja nyt tuota päästiinkin ehkä parhaimpaan Indiana Jonesista pöllittyyn mekaniikkaan koko pelissä, eli tän kiven karkuun juoksu. Tää on ollut aina semmonen taso, että ihan siitä asti, kun on ekan kerran tätä pelannut, niin tuota on kyllä tykännyt hyvin paljon. Indiana Jones-elokuvat on muutenkin tosi ihania, ja mä nyt väitän, että tää on suoraan Indiana Jonesista pöllitty siinä ekassa elokuvassa on tosiaan. Jos ette sitä jostain syystä ole nähneet, niin heti alussa semmonen kohta, kun Indiana Jones joutuu juoksemaan jättimäistä kiveä karkuun, niin tämä nyt on hyvin suurella todennäköisyydellä pöllitty suoraan siitä. Tää tuota kiveä pakoon juoksemisidea, ja tässä tää toimii. Tätä samaa kohtaahan on itse asiassa päässyt pelaamaan Pleikka nelosen Uncharted, mikä se viimeisen osan nimi nyt on. Ei ole Lost Legacy, kun tuo apua, A Thief's End. En oo sitä kyseistä peliä itse ikinä pelannut, mutta on kattonut muutamaa läpipeluita, ja siinähän pääsee pelaamaan sen alkuperäisen Pleikka 1, tai siinä sen Agent Drake päähahmo siis, niin pelaa sen sillä alkuperäisellä Pleikka 1 tätä Crashia, ja siinä pääsee itse ohjaamaan sitä. Tosi mukava taso. Tätä jaksoa on mennyt vastaan, mä en tiedä, kun mulla oli tuossa pikkunen alkupätkä, niin varmaan semmonen 10 minuuttia mennyt vielä muutama taso lävitte, ei jää sitten liian lyhyeksi. En oo oikeastaan yhtään suunnitellut, että millä tahdilla mä tuun tätä läpipeluuta menemään lävitte. Sen verran aina per jakso, kun tykkään mennä upstream. Ja onkohan tuo seuraava muuten boss fight? Mä en ole ihan varma, koska se olisi niinku tavallaan yksi bossi per jakso olisi hyvä, mutta saa tosiaan nähdä. Mä voisin vielä vähän sen tästä 2021 vuodesta ja sisällöistä kuitenkin puhua, koska mä nyt jäin selostamaan tuota kivaa tasoa tuossa äsken. Niin tuota, sitä mä oon tainnut joka videossa hehkuttaa, että jos tosiaan on niinku minkäänlaisia mitään pelejä, joista erityisesti tahtoisitte nähdä läpipeluita, niin laittakaa niitä tuonne videon kommenttikenttään. Mä joka ikisessä videossa puhun siitä, että on kiva saada kommentteja, mutta jos mä oon tosiaan viitette kommentoida, niin se on kyllä, se on niinku tavallaan, mähän en näistä YouTube-videoista, en oo ikinä kummallakaan kanavalla tällä tai edellisellä saanut yhtään senttiäkään rahaa näistä, enkä tuu todennäköisesti ikinä saamaan kautta, tavallaan se niinku palkkio, jonka näistä videoista saa, niin on totta kai hyvää mieliä se, että te viihytte näiden parissa, mutta kommentit on sitten, ne on kyllä niinku, ne on ehdottomasti paras asia, jota YouTube-videoon voi vaan saada. Mä itse tykkään niin paljon lukea kommentteja, ja joka ikinen kommentti, jonka laitatte, niin mä myös siihen vastaan jotenkin, tai reagoin jotenkin. Että se on kyllä, jos tahotte vaikka saada nimenne videolle tai jotain muuta vastaavaa, niin pistäkää kommentteja. Mutta niin, ja niin tosiaan sitten, mitä yritin hakea tuolla takaa, niin jos on joku tietty peli, josta tahotte nähdä erityisesti pelivideon, niin, tai joku läpipelusarja, josta tahotte nähdä läpipeluun, ja oli muuten ehkä antiklimaattisin eka kuolema, joka voi olla, että tää selostaminen on vaikea. Jos on joku tietty peli, josta tahotte nähdä videon, niin pistäkää kommentteihin. Mutta sitten tosiaan muita pelejä, joista nyt tänä vuonna aion todennäköisesti tehdä läpipeluun, niin en nyt välttämättä tuu kaikkia spoilaamaan heti kerralla, mutta tää Crash on yksi, jota mä oon miettinyt pitkään, kun saa nyt tosiaan noin tuossa viime vuoden puolella vihdoin ostettua. Mutta sen lisäksi kyllä nuo Mario-pelit on sellaisia, että niitä on tullut Nintendo-konsoleilla pelattua niin paljon, että jostain Mario-pelistä on takuu varmasti tulossa tänä vuonna läpipelu. En oo yhtään vielä suunnitellut tai miettinyt, että mistä pelistä ja milloin. Apua, mulle tuli pieni röyhteys, pitäis vissiin juoda vettä. Tai en tiedä, pitäisikö mun nimenomaan juoda vähemmän vettä ennen videoiden kuvauksen alkua. En tiedä. Mutta joo, tosiaan, mahdollisimman monipuolisesti haluan kyllä tehdä erilaisia pelivideoita, koska mitä monipuolisemmin pystyy pelaamaan pelejä, niin sen parempia voi herrajestas. Tähän tasoon on tullut jo 2 kuolemaa, tai tässä tasossa on tullut jo 2 kuolemaa. Yhtään ei tullut sitä ennen, mutta nyt sitten tulee heti 3. kuolema. Tätä mä just meinaan, että tämmösiä saattaa tulla tosi paljon. Ja ottakaahan vaan, kun päästään niihin vaikeampiin tasoihin, joista mulla tosiaan on joku pieni ennakkokokemus jo, niin hyi kamala, ne tulee kyllä olemaan todennäköisesti kohtuu haasteille, mutta saatiin sentään, ei saatu kaikkia laatikkoja, mutta saatiin tää taso lävitse kohtuu kivuttomasti.
ei mistä tukku 3 boksia. Ja tää on kans tää niinku loppuanimaatio tai loppugrafiikka, mä en tiedä miten tuota pitäis kuttua, mutta kumminkin tuo, että Crashin päälle putoaa niin monta laatikkoa kun me mistattiin, niin se on kyllä kiva. Ja niin kyllä, tässä olisi ensimmäinen bossi, papu, mennään pelaamaan täällä vitte. Mä vähän sen tätä enemmän pelannut, koska siis tosiaan, silloin kun mä hommasin tämän pelin tyyliin 22. tai 23. joulukuuta 2020, ja sitten mä tein testitallennuksen, jossa mä totta kai testasin, että kaikki ohjaukset sun muut toimii, niin mä tänne papuvapuun asti pelasin, ja sitten mä pelasin siitä seuraavana päivänä vähän sen pidemmälle. Niin tää on hyvin hämmentävä bossi, just siis kun niinku tässä ton tyypin päälle hyppääminen, mä en tiedä pitäisikö sen olla vaikeaa, mutta mun se tuntuu olevan niinku ihan hiivatimmoinen maanvaiva, siis mä tunnun ottavan koko ajan ihan turhaa damakea, ja siis se pitää niinku just olleen ton pään päälle hypätä. Mä näin vaan parhaaksi taktiikaksi, että seisoo tässä tuolin päällä ja odottaa aina, että se niinku lyö. Ja sitten kun se on, niin hyppää tältä selkäpuolelta. Tuosta edestä ei todennäköisesti edes pysty hyppäämään, tai jos pystyy, niin se on ainakin hyvin vaikea. Ja tässä tosiaan nyt mä oon niinku kahdesti hypännyt, niin se 3 kertaa pyörähtää mun päälle, sitten voidaan uudestaan pompata. Tän kun oppii vetämään tän bossin läpi, niin tää on helppo, mutta se siis ekalla kerralla mulla meni tässä ihan pirullisen monta elämää. Ja tässä täytyy olla noiden laskujen kanssa tarkkana, tai muuten käy huonosti. Ja vielä yhden kerran, kun onnistuu pomppaamaan ton papupapun päälle, niin me voitetaan se bossi. Mutta joo, tosiaan jos teillä muillakin alkaa nyt 7. päivä koulu, niin toivotan kyllä kaikin puolin hyvää, no nyt kyllä tuli suoraan päin naamaa tuon hammeri hyvänen aika. En nyt jaksa alkaa vielä skippailemaan, sen verran nopeasti kumminkin pääsee tämän bossin läpi. Mutta niin jos teillä muilla alkaa 7. päivä koulu, niin toivotan kyllä kaikin puolin hyvää kouluvuotta teillekin. Nyt on mullakin on lukio tällä hetkellä jo puolivälissä. Jos ette siis tienneet, niin mä oon tosiaan itse lukiossa tällä hetkellä 3 vuoteen käy, niin nyt on aika lailla niinku puolet lukiota mennyt, kun on toisen vuoden joululoma. Tai jos mun matikka ei ihan oo väärässä. Se pyörähtikin vielä kerran. Siis tässä on kyllä tosi helppo sekoittua noissa laskuissa tässä papu-papu-bossissa. Varsinkin se yrittää vetää tämmöstä hirveää selostusta. Nyt se pyörii 4, 2, 3, 4 ja seuraavalla se lyö. Eli täytyy varautua lähtemään noin. Ikään sitten pompataan äkkiä sen päälle ja nyt se 5. kerta. Katsotaan, niin mä oon koko ajan laskenut, että ihan väärin ja mennyt vaan tuurilla. 1, 2, 3, 4, 5 ja nyt se lyö. Jep. Ja sitten pompataan äkkiä päälle siitä noin ikään. Päästiinhän me se läpi. Ei se ollut niin vaikea bossi. Siis tää on säällitty tää Crashin huudesta bäätä siinä lopussa, koska se on ihan parasta, kun saa aina sen äänen. Mutta joo, siinäkin meni 2 elämää. Mä voisin muuten alkaa pitämään jonkunlaista death counteria. Mä teen muuten sillä tavalla, te ootte nyt tähän mennessä nähneet sen death counteri aina tuolla ylhäällä, mutta tehdäänpä sillä tavalla. Ja nyt tähän jakson loppuun mä muistan tallentaa, eli painetaan left, mikähän nappi tuo on. Mulla on pleikkaohje, niin mä en tiedä miten tää toimii. Jaa. Mulla on tässä tää mun edellinen tallennus, nyt mun pitäisi osata tallentaa tää. Mä en tahon loadata sitä, mutta kun, nää apua. Oisko tuo seivausnappi? You are about to overwrite existing save slot. Kyllä, overwriteetaan se näin. Kun siis mulla ei ole käytössä Xbox-ohjeita, vaikka tää niin väittää. Mulla on käytössä Pleikka 4-ohje, niin se saattaa aiheuttaa tosiaan vähän ongelmia. No, ei kummiskaan tässä välissä sen enempää. Mutta hei, nyt kun ollaan saatu ensimmäinen bossi läpi, niin voitais lopetella tää jakso Crash Bandicoot läpipeluuta tähän. Kiitti älyttömän paljon kaikille, että katsoitte tän jakson. Jos piditte, niin muistakaa painaa sitä tykkäysnappia. Kommentoikaa videon kommenttikenttään, mitä ikinä haluttekaan. Jakakaa kanava kaverille, jos ootte kiinnostuneet, tai jos luulette, että teidän kaveritkin olisi kiinnostuneita tästä. Ja me nähdään tulevien videoiden striimien parissa. Mie olin Lauri, ja tulevaisuuteen saakka, se olisi mun puolesta vaan, että morjeen!